Joo, tässä taas. Enpä arvannut, että tekisin Ecuadorista jutun uudestaan, mutta ajattelin, että ehkä on hyvä päivittää tätä. Siellä tapahtui suurin piirtein juttu, niin kuin onko se uusimmasta Robocop-pelistä. Eli aseistautuneet jengiläiset meni valtakunnalliseen TV-kanavan niin kuin, toimistolle ja otti koko homma haltuun. Eli tässä ollaan aika mielenkiintoisessa tilanteessa jo tässä vaiheessa, siis aika karmeessa tässä voisi sanoa sinänsä, että rikollisjärjestöt hyökkää ihan suoraan ja selvästi niin kuin valtion niin kuin, perusjärjestelmää vastaan niin kuin sinänsä. Eli tässä vaiheessa haastetaan valtion väkivaltamonopoli oikeasti sinänsä. Eli tämä on aika rajua. Mennään oikeasti TV-asemalle ja otetaan journalistia ja lehdistöä panttivangeiksi. Se on sitä nyt jollain tavalla ratkaistu, loukkaantumisia vaan sinänsä oli, mutta vaan vakavempiakin on sinänsä, että niissä vankiloissa on ollut ja joitain panttivankeja, jotkut sanoo, että poliiseja tai vartijoita on pidetty, kidnappauksiakin kuulemma oli tapahtu jossain yliopistoissa, oppilaat parikoi itsensä niihin luokkahuoneisiin sinänsä. Tietysti tässä vaiheessa kannattaa suhtautua epäluuloilla kaikella tiedolla, mitä on. Mutta tässä on niin kuin oikeasti kai tilanne, että jengiläiset on huolestunut, mitä voi tapahtua. Tässä on selvä reaktio. Niin kuin mä sanoin aiemmin, että yrittääkö tässä moni Etelä-Amerikan maa tehdä El Salvadorit? Eli pistää oikeasti niin kovat metodit, että ne kaikki jengiläiset ja kaikki siinä vähänkin kiinnittyneitä ihmisiä, jossain tapauksessa viattomiakin jossain määrin tai hyvin lieviä rikoksia tehneet, niin pistetään kunnolla vankilaa sinänsä. Ja nämä johtajat jo voinut katsoa, että hei, mä vietän kohta elämäni 3x3 kokoisessa betoniyksiössä niin kuin vuosikymmeniä joissain tapauksissa varmaan sinänsä. Eli ne katsoo, että nyt on tehtävä jotain. Ja tämä on aika rajua tässä vaiheessa, mitä sitten voi lähteä seuraamaan. Jos nämä rikollisjärjestöön ja siihen liittyvät henkilöt katsoo, että hemmetti, tästä on tulossa tosi paha tilanne, että ne oikeasti niin kuin on siinä, että ne saa betoniyksiön ilman ikkunoita pahimmassa tapauksessa tai jotain, jossa ne elää sitten seuraavat vuodet tai loppuu elämänsäkin, jos ne on oikein pahoja rikoksia. Niin kuin, no, siellä löytyy aika karmeitakin rikoksia, mitä on tehty. Eli tässä vaiheessa niille tulee kaikki, että ne tekee kaikkensa, ettei siihen jouduta. Eli tässä vaiheessa ne muutama vankilapako tai lahjonta, mitä on poliitikkoihin, poliisiin, viranomaisiin kohdistunut, niin jos niitä ruvetaan nyt oikeasti riipimään hajalle ja ruvetaan niin kuin yrittää saada lakia ja järjestystä voimaan, niin nämä rupeaa takuulla vastustamaan nämä rikolliset sinänsä. Ja niin kuin tässä nähdään, ne vastustaa ihan oikeasti. Niin kuin, miettikää hetki, rikollisjärjestöt tekee avoimen iskun, niin kuin meidän tapauksessa menisi vaikka Ylen tai MTVn toimitukseen ja ottaisi panttivankeja. Joo, siinä vaiheessa sanoisin, että oho, aika rajusti, tämä yliopistolla menisi sinne ja yrittäisi oppilaita tai muita, tai vankiloissa tapahtuisi ammuskelua ja panttivankioottoa ja muita vasta, teitä katkoistaisi tai muita, itse asiassa tämä kai tapahtui Ruotsissa, niin että teille tiesulkuja ja muita tulisi. Okei, sanoisin, että siinä vaiheessa homma on lähtenyt vähän pahasti käsistä sinänsä. Eli mitä nyt Ecuadorissa lähtee tapahtumaan? En tiedä, mutta jotain on pakko tehdä. Se nyt niin kuin ollaan kai siinä tilanteessa, että katsoinko ne molemmat, että hallinto katsoo, että meidän on pakko pistää tämä kuri kovilla metodeilla. Rikollisjärjestöt katsoo, että hei, ne aikoo tehdä nyt kovat meille sinänsä, että mä en halua joutua niin kuin sinne betoniyksikköön, että nyt tehdään sitten kovaa vasten, kaikki tämä ei mitään. Tässä on aika rajusti sinänsä, katsotaan miten tapahtuu sinänsä. Ja armeijakin on kutsuttu suojelemaan presidentin palatsia ja muita vastaavaa, että tässä on salamurhaa ja muita varmasti sinänsä. Pystyykö armeija sen pitämään hallussa, ettei käy niin kuin Meksikossa, että rikollisjärjestöt korruptoisi armeijan ja muita vastaavaa? En tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Mutta jotain ainakin lähtenyt nyt vyörymään sinänsä. Ehkä tästä tapahtuu jommalle kummalle voitto tai sitten hemmetinmoinen sotku, mikä voi tapahtua, joka jatkuu sitten pitkään. En tiedä. Toivoisin vain, että tavalliset ihmiset saisi hengittää rauhassa, mutta rikollisjärjestö tekee sitä aika vaikeaksi sinänsä tässä vaiheessa. Ja ne on nähtävästi nyt huomannut, että hei, meidän on pakko taistella kuolemaan asti, koska muuten, no, mä vietän siinä loppuelämäni niin kuin oikeasti siinä betoniyksikössä. Joo, saa nähdä, mitä lähtee oikeasti tapahtumaan. Kannattaa olla vähän seurata, mitä Ecuadorissa tapahtuu. Ja se ehkä se on oikeasti merkki, mitä Etelä-Amerikassa lähtee tapahtumaan, kun väkivalta on niin paha. Ja hallinnot sitten rupeaa pistämään kovaa vastaan ja rikollisjärjestöt vastaa siihen, koska no,
Niille se kohtalo on muuten aika karu niille johdolle ja muidenkin henkilöille, jotka on syyllistynyt vakaviin rikoksiin. Tässä kaikki. Jatkoja.